Tässä on nyt tyypillinen tota loskauttajan talvirusketus. Eli tota, kuten näet, niin tältä puolelta se tulee ja tekee hyvää. Ja säädet on toinen semmonen, että nää on tyypillinen loskauttajalle. Että vähän tämmös niinku asfalttiihottuma. Pyyhkää. Jos pystyy olemaan tärjäsin, vaikka mä yritin ihan täysin. Mä voin taas otsin. Se on sininen mulle. Mä otan sun päältä noit pois. No aika loistava fiilis. Nyt on otettu päivä loska-annos. Päivä pulkassa. Huomenna uusi päivä.